No niin, hetkeä myöhemmin tai eipä aikaakaan. Kuorma näyttää tuolta tosi hyvän näköiseltä, mutta vähän pelottavalta. Mutta pitää laittaa sidepuut noista lenkeistä ja liinat sitten näin muodoin. Vaikka tarvittaessa jotakin muutakin siihen. Minne sinne meni ja loppu päähän sitten halakoja. Pieni tauon paikka. Elikkä nuo nyt menee toinenkin sitten Etelä-Suomeen säkiitettäväksi. Ja ja pinuomassa. Melkein mahtui nämä, niin kuin arvelinkin, että pikkunökkö jää, ja niin jäi pikkunökkö. Nämä kaksi pinnoa. Kyllä se uskomattoman paljon vettää tuo auto. Hirvittävää janoa suuta kuivaa, kello on 4 perjantaina. Nyt lähdetään ajelemaan vielä Kirkkonummelle sitten. Ollaanko huomenna Kirkkonummella, että se menee muutama tunti vielä vähän, kun pääsee liikkeelle. Se mun piti sanoa, että joku lähetti niin kuin lahajana. Ne on sun melko pulassa, niin yksi tuttu vanhempi herrasmies niin tuli tähän kahtelemaan ja kohta se tuli jo hanskat käsissä. Ja oiko täällä alakerrassa nämä puut aina, että mä sain ottaa kouralla. Se helpotti ihan hirvittävästi ja nopeutti. Varmaan tunnilla tuota kuorman tekkoa, pari tuntiahan sinne taisi mennä. Tai ei tule yli kuorma ja reunoista ja sillä pihvi. Pakko on vielä kuvata kengät.
toinen kenkä olisi vielä ihan myyntitavaraa, mutta toinen mono, niin pani ensin 2,5 mattoteippiä tähän ja ympäri asti. Se on kulunut pois, sitten sähköteipillä. Hyvin se taisteli tuo kenkä. Tätä ei voi myyä enää. Tuo toisen voi myyä. Tuo taittuu puottaa roviolla. Noita roviolle laittaa se. Hei ja hei. Se on lauantai puolilta päiviin ja 2:30 yöllä tuossa tulimme Pirkkonummelle ja nyt on menossa purkamaan tämän halkokuorma ossuen tälle klapikauppiaalle ja klapisäkit jää sitten tosiaan mulle itelle sitten säkitettäväksi pienempiin postupoihin. Melko kova matka oli kyllä ja kyllä on pimiä täällä jo puolilta öi sitten siitä eteenpäin. Ja toista suli piela vielä, kun oli melkein yötöntä yötä vielä. Ei muuta kuin purkamaan. Hyvin se kuorma siellä pysyy, ei mitään. Sana pystyy kun tuo kamera tuossa.
No niin, sain kuorman purettua ja se sopivasti alkoi kunnon saje sitten. Sain ressu päälle ja varmaan tuota moni kahto tuossa, että hulluko purkkaa tuossa traktori alla ja traktori ei ollut alla eikä lähelläkään monen metrin päässä ja se mikä tässä oli pointti, että tuohon piti purkkaa nuo ja traktorin omistaja on 70 kilometrin päässä ja koneesta oli akku pois ja avain pois. Niin olisin kyllä siirtänyt sitä vähän se. Ja eipä siinä. Näillä mennään ja vettä alkoi tulla tosi kovasti, että jonnin sortti hyvänlainen kuuro sitten. Hyvä, ettei lunta tuu. Rakkeita. Melkein rakkeita. Palataan taas asiaan joskus, kun palataan.